Tässä on minun videovarustus. Siinä on vanha OnePlus 6T-kännykkä ja sitten DJI Osmo kuvavakain. Kuvavakaimista maksaa kaupassa 170. Mutta kännykkä on vanha työkännykkä, joka tipahti tuonne metsään. Oli talven yli siellä ja kävi poliisilaitokselta lunastamassa 4 eurolla. Tässä on 256 gigatauon muisto, jolloin koko retken kaikki videot ja niistä sitten leikatut nuo jakeluvideot mahtuu tähän kännykän muistiin. Resoluutioksi valitsin Full HD, mikä meillä on kotona myöskin televisiossa. Ja framerateiksi 60 lomittamatonta ruutua sekunnissa, jolloin liikkuva kuva ei nyi. Kyllä videoita kuvatessa tämä kuvavakaaja on kyllä verraton apu. Sen voi esimerkiksi lukita horisonttiin ja silloin vaikka kuvaaja liikkuu, niin kännykkä ei pompi. Me ollaan löydetty Bratislavan korkein paikka. Grundenstorf. I will take it with me to the place where I'm staying overnight. On tilaa vielä yhdelle nektarille. Tein kännykkävideoiden editoinnin tämmöisellä Power Director-nimisellä ilmaisuohjelmalla. Videotiedostoja syntyy aika paljon tässä hommassa. Tuli niitä yli 1500 sen retken aikana. Pyrin aina iltaisin katsomaan saman päivän saalin läpi ja leikkaamaan sitten kotijoukkoja varten semmoisen 3-9 minuuttia pitkän videon.